Moikka vaan kaikille. Mun nimi on Miika Näsälä. Mä oon sairaanhoitaja ja opiskelee Savoniassa palliatiivista asiantuntijaopintoja. Alalla mä oon työskennellyt yli 20 vuotta lukuisissa eri erikoisalayksiköissä, josta nyt tää viimeisin on sitten palliatiivisen keskuksen osastolla. Ja tässä osastolla mä oon työskennellyt nyt 4 vuotta. Mun toimintaa ohjaa vastuunkantokyky, taito tehdä välillä hyvin vaativiakin ratkaisuja ja tyylini on myöskin hyvin johtava. Takana on myös johtajaopintoja ja merkittävän vahvuutena mä pidän omaisten kohtaamisessa käytettäviä psykofyysisiä taitojani ja heidän ohjaamistaan. Ja heikkouksinani koen kyllä ton tutkitun tiedon ja tieteellisen artikkeleiden käytön ja rinnastamisen omaan työhön ja sen hyödyntämiseen, että samalla se on myöskin mulle kehittämishaaste. Mahdollisuuksina pidän kyllä sitten koulutuksesta tuovan jo tiedetyn tiedon kehittämistä ja syventää sitä sekä sitten koulutuksesta luovan paljon hyviä kontakteja ja myöskin sitten sen hiljaisen tiedon jaannin näiltä muilta alaosaajilta. Sitten näinä uhkina tai tavallaan haasteena mä koen sen, että kuinka mä saan innostumaan ne kollegat, jotka eivät halua käydä lisäkoulutusta palliatiiviseen erikoisalaan, mutta haluaa sitten kuitenkin siellä työskennellä. Että kuinka osoittaa niille se, että siitä hyötyisi heidän lisäksi myös potilaat ja omaiset. Jos kiinnostuu, niin ota yhteyttä.